Niin, sulle kuviin, no se puhelin jää sinne baariin. Niin se jää, eikö... Down here tonight, fight the break of dawn, blue eyes. Alkaa sata. Ei vielä katto tässä. Fight the break of dawn, come tonight. Tää on kuitenkin loppujen lopuksi aika pitkä matka. Kaveri lähti painaa ainakin Itä-Helsinkiin. Joo. Itä-Tallinna. Itä-Tallinna. Kai me tehdään Uukkaria takaisin. Ei kun mä en ota. Dorel Hotel. Hei Jussi! No, Sampo Bank, otetaan se keissi mukaan ja sitten... Nimenomaan, Sampo Pankki. Niin just. Niin. Kaveri vie meidät väärään Sampo Pankkiin. Take me away. I wish that I couldn't stay. En mä tiedä, mun mielestä tää on hienoa. Tää on hieno. Maisemi. Reissu. Got to go. Save tonight. Meillä on sikarit tässä. Se on sikari siinä. Kohipa. Reissu. Otetaan. I wish that I could stay. Sä otat se kitara. Mutta täällä kolhi ei auto. Ei kolhia. Put your hands ground. Put your head down. There's a monster living in another bed. Put your head down. Put your heads down. There's a monster living in our beds. Jolla. Put your heads down. Oota. Missä me nyt ollaan? Ei mitään hajoa, ollaan ajettu ihan vitusti. Kai me ollaan keisissä. Missä me ollaan? Onko Sampo Pankki? Missä on Sampo Bank? Siinä koukassa. Hetkinen. Ei me tänne mennä. Ei se tää ollut. Sano, että